Ja sitten seuraavaksi mä meninkin pelaamaan vähän pelisarjaa, mitä me lähdetään pelaamaan tänä vuonna, eli käs. Se on Minecraft. Siellä ollaankin jo rakenneltu aika paljon. No tervehdys, ette varmaan näe yhtään mitään, mä en kuvaa nyt itseäni, mutta semmoista asiaa, että nyt mennään katsoa täältä meidän ihanalta kalliolta vähän raketteja. Siis mä oon ihan oikeesti niin pilkkopimeässä metsässä kun olla ja voi. Pelottaa ihan pikkasen. Ja mun toinen valo meni siis rikki. Sen mitä mä oon käyttänyt, mutta tuolla näette hyvin näkyy. Nyt saatte ehkä vähän matskua uudesta vuodesta. Tulin siis tänne kalliolle. Ja siellä jo joku ampuu, mutta minun pitää nyt päästä tänne alas. No niin. Oho. Joo, tosiaan. Lähdin nyt ulos vähän kuvailemaan. Ja erittäin creepy, kun katsoo valokaari. Tausta tosiaan on pimeä, mutta mulla on valo. Ja koska tässä on manuaalitarkennus, eli tässä on erittäin tarkka tarkennus, niin toi kamera tekee tarkennuspisteisiin tuommoista punaista, niin mun silmät on tällä hetkellä punaiset. Mutta te ette sitä näe. Tää on erittäin kivaa täällä ulkona katsoa, että siis mä oon yksin kalliolla. Tää on erittäin pelottavaa, mutta ihan kivaa. Tuolla on kuu taivaalla. Wow! This is a moment. Mennään kuuhun. Siinä näette meidän kuun. No. Mutta se on siinä. Salossa varmastikin välkkyy. Ainakin näyttää siltä, että vähän välkkyy. Vaskiolla ja märyssä voi välkkyä, mutta halikossakin toivon mukaan välkkyy. Tää on tätä mun elämä. Toi kuu on kyllä varmaan kaikista kiinnostavia asia. Oi, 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 oi. Ai että. Tulisiko niitä raketteja lisää? Siellä jossain kaukana joku ampuu raketteja. Alhaalla menee autoja sitten, että tiellä ja niin pois päin. Täällä on tosiaan vähän viliposta ja sellain, mutta joo. Tosiaan mä olen nyt siis ulkona täällä
katsomassa, kun ihmiset ampuu raketteja tänä vuonna, ei ammuta. Ja sellainen Minecrafti tulee sielläkin uutta vuotta juhlittua ja lähdetään 2020 toteuttaa Let's Play-sarjaa. Mitä siinä tapahtuu, niin sitä mä en vielä tiedä. Mutta talo, se on ainakin valmis melkein. En tiedä, saadaan me valmistumaan sitä, mutta kuitenkin saa nähdä. Eikö lähdetä kuitenkin vähän kävelemään? Uploadit. Joo. Edessäpäin. Ei, kun aikaa ei ole tullut siihen pisteeseen. Sadas kerta, kun se sanottu. Alkaa pikkasen ne helpotyä. Hyvä. Kaikkialla välkkyy. Salossa välkkyy. Laittakaa heille parasta. Thank you.
noin tuu Prismasta? Vai tuleeks noin koululta? Tuutuen tulis Prismasta. Kiska. Miksi musta tuntuu, että noin tulis Prismasta noin äskeiset? Onko toi sama nainen? Toi. Ei se ole mitään. Siellä vaan savutetaan. Minäkään en ehdi kaikkea olla ennen. Halikko on herännyt urestaan. Kato. Kiitos. MP uusi vuosi. Et sä kuvaa mitään. Sulla on kännykäs kamera. Erittäin tehokas. No kun mä laitan nää juutet. Kyllä tuossa koulun pihalla.
No joo. Äiti. Kiitos.